Kerron tosiaan, miten digitaalinen peli voi tukea lasta vieraan kielen oppimisessa. Ja tänä päivänä vieraan kielen oppiminen on entistä tärkeää, kun kansainvälistyminen on lisääntynyt. Ja tosiaan vieraan kielen oppimista voidaan tukea tällaisella digitaalisella pelillä, ja nyt kerron, miksi se on hyvä keino. Eli me on tehty tällainen Say It Again Kid -pelisovellus, ja siinä tämä oppiminen perustuu puheeseen. Eli samaan tapaan, kun äidinkieli opitaan puheen kautta, niin myös tässä sitten vierasta kieltä halutaan opettaa puheen kautta. Ja lasta rohkaistaan tuottamaan sanoja englanniksi, että hän kuulee sanoja ja sitten tuottaa niitä mallin mukaan, ja sitten pikkuhiljaa aletaan tuottaa niitä sanoja englanniksi sitten muistinvaraisesti, ja edetään sanoista sitten helppoihin lauseisiin. Ja keskeinen osa tätä peliä on automaattinen puheen tunnistus, joka arvioi sitä lapsen puhetta ja antaa siitä palautetta. Ja lapsi tosiaan saa siitä puhetuotoksestaan jonkun määrän tähtiä, ja näitä tähtiä käytetään sitten pelillisellä elementtinä siinä pelissä niin, että kun kerää tähtiä, niin pääsee etenemään siinä pelissä. Ja samalla tämä palaute aktivoi aivojen palkitsemisjärjestelmää, mikä sitten taas osaltaan tukee sitä oppimista. Ja tässä on näkymä siitä pelistä, että se on tuommoinen lautapelimäinen, missä tutkitaan sitä maailmaa. Ja me on tehty myös tutkimusta tästä, eli tutkittiin, onko pelillisestä puheharjoittelusta enemmän hyötyä oppimiselle kuin sitten tavallisesta puheharjoittelusta. Ja me verrattiin tätä meidän Say It Again Kid-peliä, mikä näkyy tuossa ylempänä, ja sitten tuota alhaalla näkyvää tuommoista ei-pelillistä sovellusta, mistä nämä pelilliset elementit on riisuttu, ja myöskään siinä ei saanut palautetta. Ja me verrattiin englannin sanojen ja äänteiden oppimista, ja tässä oli mukana englannin th ja th äänteet, kuten sanoissa this ja think, jotka on monesti sitten aloitteleville englannin oppijoille vaikeita. Ja verrattiin näiden oppimista tässä pelillisessä ja ei-pelillisessä tilanteessa niin, että puolet opetteli toista pelissä ja sitä toista ei-pelissä ja päinvastoin, niin että niiden vaikeus oli kontrolloitu. Ja menetelmänä käytettiin aivosähkökäyrän eli EEG:n mittausta ennen ja jälkeen pelijakson. Eli ne kuullut sanat synnyttää aivoissa tämmöisen sähköisen aktivaation, ja sitä mitattiin. Ja erityisesti tarkasteltiin tällaista MMN-aivovastetta, eli aivojen sähköistä reaktioa näille sanoille, joka ilmaisee tällaista käsittelyn tarkkuutta tai sitten pitkäkestoisen muistin osallistumista siihen sanan tai äänteen käsittelyyn. Ja lapset pelasivat noin 5 viikkoa, josta 6 päivänä he harjoittelivat näitä tutkimuksessa käytettyjä äänteitä. Ja osallistujina oli 37 suomenkielistä alakouluikäistä lasta. Ja nyt tässä on ihan uunituoreita tuloksia, joita ei ole vielä julkaistukaan. Ja tässä on tosiaan näkyy noita aivovasteita. Jos aloitetaan yläriviltä, niin siinä on tulokset ennen ja jälkeen tämän pelillisen pelijakson. Eli siinä tuolla mustalla käyrällä näkyy tämä MMN aivovaste ennen pelaamista ja punaisella tämä vaste pelaamisen jälkeen. Ja tosiaan tärkeä kohta on tuo, mihin tuo nuoli osoittaa, että siellä on se MMN vaste. Ja tosiaan tämän pelin seurauksena käsittelytarkkuutta tai pitkäkestoisen muistin osallistumista ilmaisema aivovaste niin oli kasvanut merkitsevästi. Eli siinä on tilastollisesti merkitsevä ero noiden ennen ja jälkeen tulosten välillä. Ja sama näkyy sitten tuolta oikealta noista pään jakaumista. Eli siellä jälkeen tilanteessa on nähtävissä tuo selvästi voimakkaampi aivoaktivaatio. Sitten alarivillä on tuon ei-pelillisen tilanteen tulokset, ja siellä tuo muutos ennen ja jälkeen käppyröiden välillä on selvästi pienempi, ja se ei ollut myöskään tilastollisesti merkitsevä. Ja sama osoittaa sitten tuo pään jakauma. Eli vaikka näissä molemmissa harjoittelutilanteissa sitä puheharjoittelua sinänsä oli yhtä paljon, niin nämä aivovasteet muuttu kuitenkin enemmän tuossa pelillisessä tilanteessa. Ja tämä viittaa siihen, että tällaisesta pelillisestä harjoittelusta todellakin on hyötyä lasten vieraan kielen oppimisessa, sanojen ja äänteiden oppimisessa. Eli voin suositella tällaista pelillistä lähestymistapaa lasten
oppimiseen. Ja jos haluatte kokeilla tätä Say It Again Kid-peliä, niin se on ilmaiseksi saatavilla Play-kaupasta Android-laitteille. Tosin siinä ei ole tuota puheentunnistusta mukana, eli siitä ei saa sitä palautetta, mutta voi kuitenkin kokeilla sitä ääntämisen harjoittelua ja pelailla. Kiitos kaikille. Kiitoksia. Kiitoksia, Sari. Otan taas tämän haltuuni ja nyt vielä siis kertauksena. Eli mä voisin nyt mennä ja ladata ton pelin itselleni ja harjoitella. Joo, kyllä vain, se on ilmaisissa saatavilla. No, olisiko siitä mitään hyötyä? Mäkin olen kuitenkin käynyt läpi tämän suomalaisen peruskoulutuksen ja olen jonkin verran, voisin sanoa, englantia osaava, niin onko se semmoinen peli, että sitä voi käyttää kuka tahansa vai onko se enemmän suunnattu sitten lapsille? No, se on enemmän suunnattu lapsille ja nimenomaan englannin oppimista aloitteleville, että se voi olla sulle liian helppo. Mutta toki siinä voi niin kuin vanhemmat lapset ja miksei aikuisetkin niin harjoitella ääntämistä, että siinä tosiaan kuulee niitä englannin sanoja, sitten tuottaa itse ja sitten kuulee vielä sen oman tuotoksen ja sen mallin, niin että voi verrata niitä, että miten hyvin se meni. Että vaikka siinä nyt tuossa ilmaisessa versiossa ei ole sitä palautetta, niin siinä voi kuitenkin sit itse kuunnella, että miten hyvin meni ja arvioida sitä. Että kyllä se niin kuin soveltuu myös vanhemmille siihen harjoitteluun, mutta ennen kaikkea on suunnattu lapsille. Onko se myös semmoinen peli, että sitä voi tai kannattaa esimerkiksi lapsen kokeilla yhdessä vanhemman kanssa, vai skulaako se parhaiten niin, että lapsi ihan itsekseen sen kanssa saa puuhata? No, se on ajateltu yksin pelattavaksi, mutta mä oon testattu sitä myös sillä, että lapset pelaa sitä kaverin kanssa. Niin monesti lapset piti enemmän siitä kaverin kanssa pelaamisessa sillä, että kumpikin etenee siellä omassa pelissä omaan tahtiin. Et miksei voisi vanhemmankin kanssa pelata, mutta semmoista versioa on itse asiassa mietitty, että siinä niin kuin voisi seikkailla siinä samassa maailmassa, mutta ei ole vielä toteutettu, että on vaan tämä yksin pelattava versio, mutta että voi ottaa siihen kaverin sitten rinnalle. Niin, tästä käy nyt ilmi siis, kuten kerroit, teillä on nyt tuoreita tuloksia, jotka ei ole vielä julkistettuja, mutta olette tavallaan aika hyvässä vaiheessa ja olette saaneet jo aika niin kuin tiukkaakin tulosta sen suhteen, että tosiaan tällä pelillistämisellä on vaikutusta siihen oppimiseen. Mikä on nyt sitten seuraava askel? Mitä te seuraavaksi teette niin tutkimuksen kuin sitten tämän pelin kehittämisen saralla? No, me ollaan nyt tekemässä semmoista mobiiliversioa, eli tämä lautapelimäinen peli ehkä paremmin sopii sitten tabletille tai tietokoneelle, koska se menee sitten pienen mobiililaitteen ruudulla niin kuin aika pieneksi se pelilauta. Eli ollaan tekemässä sitä mobiiliversioa, mikä ei ole niin kuin lautapeli. Ja on tarkoitus kokeilla sitä sitten vähän nuoremmilla lapsilla vielä, eli 5-6-vuotiailla, eli semmoisilla eskari-ikäisillä. Niin meillä on nyt käynnistymässä nämä tällaiset tutkimukset. Ja eli kun nyt on tavoitteena varhentaa tätä kielen oppimista, niin tämä on niin kuin yksi keino, että tällaista peliä voi käyttää, koska erityisesti niin kuin nuoremmille lapsille varmaan tämmöinen pelillinen lähestymistapa on sopiva. Ja tämä myös, kun tämä pelaaminen perustuu puheeseen, että tässä ei tarvita ollenkaan lukutaitoa, niin tämä sopii myös sitten alle kouluikäisille lapsille. Eli tosiaan, kun lukutaitoa ei tarvita, niin miksei alle kouluikäisetkin voisi pelata. Niin, kerroit jo, että olette testannut tätä myös niin, että lapset pelaa tätä esimerkiksi yhdessä, mutta tämän lisäksi te olette testannut tätä peliä myös lapsilla, joilla on lukivaikeuksia. Ja heidän tuloksensa olivat ilmeisesti vähän erilaisia. Joo, eli me ajateltiin, että koska tässä toimitaan puheen avulla, niin, ja se kirjoittaminen ja lukeminen jää pois, niin tämä sopisi erityisen hyvin sitten lapsille, joilla on lukivaikeus, että heillä on monesti vieraan kielen oppimisessa hankaluuksia. Mutta nämä tulokset osoittikin, että heillä itse asiassa tämä puheharjoittelu tällä ei-pelillisellä sovelluksella niin tuotti ehkä jopa hieman paremman tuloksen kuin sitten tällä pelillisellä sovelluksella. Ja tämä voi liittyä siihen, että on ajateltu, että lukivaikeudessa tämä aivojen palkitsemisjärjestelmä toimii hieman eri tavalla kuin tyypillisesti kehittyvillä. Eli he ikään kuin saanut siitä palautteesta ja niistä palkinnoista niin paljon hyötyä sitten kuin muut, mikä voi sit selittää sitä, että heille ne sen pelillisyyden hyödyt jäi pienemmiksi. Mutta tosin tässä on otettava huomioon, että tämä meidän pelijakso oli varsin lyhyt, että kuka tietää, että jos he olisi pelannut pitempään, niin olisiko tilanne sitten ollut erilainen.
Mutta että oleellista on, että he kuitenkin, myös nämä lukivaikeuden omaavat lapset, niin hyöty siitä puheharjoittelusta. Eli se, että kuunneltiin ja tuotettiin puhetta, niin se muutti näitä aivovasteita. Aivan, eli se on kuitenkin kotiinpäin. Ja toit jo esiin tänne, että tämä olisi niin kuin hyvä tapa varhaistaa sitä kielen oppimista. Mitä ajattelet siitä, että pitäisikö kielen oppimisessa sit ylipäätään, jos mietitään vaikka ihan sit siellä koulumaailmassakin, vielä enemmän keskittyä siihen puheeseen kirjoitetun tai lukemisen sijasta? No mun mielestä joo, että puhe on kuitenkin ihmisen semmoinen tärkein kommunikaatiomuoto, että tämmöinen kasvokkainen kommunikaatiotilanne, niin että jos siinä onnistuu, niin se on tosi hyvä kielitaidon mittari kyllä. Ja mun mielestä siihen kannattaisi enemmän satsata, siihen suulliseen kielitaitoon. Että kun me puhutaan, niin me ei voida esimerkiksi tarkastaa sanakirjasta sanoja, vaan ne pitää tulla sieltä selkäytimestä. Ja siinä mielessä tällainen peli, missä harjoitellaan niin toistuvasti samoja juttuja, niin se voi auttaa automatisoimaan esimerkiksi just sitä sanaston hakua. Että kun yrittää muistista tuottaa niitä sanoja, niin se automatisoi sitä prosessia niin, että sitten tämmöisessä kommunikaatiotilanteessa sitten toivottavasti ne tulee ne sanat niin kuin helpommin mieleen. Todella mielenkiintoista. Kiitokset ja annamme taas kiittävät aplodit tästä esityksestä.